Etanasta näkyi vilahduksia jo kaukaa. Talojen yllä kohosi pyöreä kuori, joka varjosti kaupunkia allaan. Pilvenpiirtein välistä vilahti jättimäinen varren päässä oleva silmä. Etanaa lähestyttäessä liikenne vilkastui. Vastaantulijoiden katse oli etäinen. Heidän huulillaan oli pieni hymy heidän muistellessaan lämmintä salaisuuttaan. Kysyttäessä kukaan heistä ei puhuisi kokemastaan. He vain katsoisivat lempeästi ja ymmärtävästi ja puistelisivat päätään. Parin korttelin päässä hymy sulaisi heidän kasvoiltaan, silmät tarkentuisivat jälleen maailmaan, eikä kukaan muistaisi, mikä hänelle uskottu salaisuus oli. Arren huuli nyt kähti inhosta hänen muistaessaan ensimmäisen ja ainoan etanamatkansa lapsuudessaan. Pieni osa ihmisistä ei kohdannut lämmintä salaisuutta, vaan saapui päämääränsä inhon, pelon ja ahdistuksen vallassa. Suurin osa heistä jätti etanalla matkustamisen siihen yhteen ainoaan kertaan, yhteen traumaattiseen kokemukseen. Arre oli antanut itselleen tärkeiden ja rakkaiden paikkojen, jopa joidenkin ihmisten kadota mieluummin kuin astui etanan kuorelle uudelleen. Oli vaikea olla olematta katkera ihmisille, jotka pystyivät löytämään kadottamansa rakennuksen tai jopa rakkaan lähimmäisensä niin yksinkertaisella tavalla, etteivät he edes pitäneet etanalla matkustamista mitenkään outona. Isän kadottu Arre oli seissyt etanan kuoren laidalla puoli tuntia ihmisvirran kävellessä hänen ohitseen, mutta joutunut kääntymään takaisin. Pelkkä sen ajatteleminenkin vihlaisi.